Haluamme olla luomassa parempaa suomalaista työelämää ja rakentaa palveluja ja verkostoja yhdessä asiakkaidemme kanssa. Tutkimme työhyvinvointia ja työkykyyn vaikuttavia tekijöitä julkisella sektorilla. Panostamme tutkimustulosten, tilastojemme ja tietokantojemme tehokkaaseen käyttöön. Olemme mukana mielenkiintoisissa ja vaikuttavissa kehittämishankkeissa, jotka vaikuttavat vahvasti sekä ihmisiin että työpaikkoihin, työelämän laatuun, työhyvinvointiin ja työssä jaksamiseen. Tästä työstä meillä on myöskin hyviä näyttöjä ja tuloksia. Tuemme joka vuosi työnantaja-asiakkaatimme työelämän kehittämishankkeita. Ja mikä tärkeää, levitämme näitä tietoja myöskin asiakkaidemme käyttöön. Valmistelimme viime vuonna uutta Keva-strategiaa, joka hyväksyttiin maaliskuussa Kevan hallituksessa. Strategian mukaisesti Keva uudistuu vuoteen 2025 mennessä entistä asiakaslähtöisemmäksi ja tehokkaammaksi. Kaikkiaan teimme 70 000, itse asiassa vähän yli, eläke- ja etuuspäätöstä vuonna 2018. Keva ja koko työeläkealan ratkaisutoimintaa leimasi viime vuonna voimakkaasti työkyvyttömyyseläkehakemusten määrän kasvu. Käsittelimme Kevassa kaikkien eläkelajien hakemukset nopeammin kuin työeläkealalla keskimäärin. Annoimme viime vuonna yli 5000 päätöstä oikeudesta ammatilliseen kuntoutukseen. Kuntoutuksen päättyessä lähes 80% palasi takaisin työelämään tai oli työmarkkinoiden käytettävissä. Sijoituksemme on tarkoitettu tulevien eläkkeiden rahoittamiseen. Kevan rahasto on niin sanottu puskurirahasto. Sijoitustoimintamme pitkän aikavälin pääomaa painotettu reaalituotto on myös työeläkealan huippua, eli 4%. Sijoitussalkkumme koko on yli 52 miljardia euroa. Vuonna 2014 eläkeuudistuksesta sovittaessa myöskin päätettiin, että selvitetään työeläkejärjestelmien yhdistämisen mahdollisuudet. Työ on ensivaiheessa tehty. Laaja-alainen työryhmä valmisteli yksimielisen esityksen kunnallisen ja yksityisen työeläkejärjestelmän yhdistämiseksi. Yhdistämishanke on mietinnön osalta ollut juuri lausuntokierroksella. Ja näillä näkymin yksimielisen mietinnön pohjalta tuo yhdistäminen etenee alkavalla hallituskaudella. Jos ja kun tuo uudistus etenee, se merkitsee nykyisen Kevan jakautumista työelkevaan ja kunta-alan aiemmin kertyneestä lisäturvasta huolehtivaan julkiskevaan. Julkiskevaa hoitaisi, mikäli laki ei muutu, myös valtion, kirkon ja Kelan henkilöstöeläkkeitä. Keva on vahvasti mukana muutoksen valmistelussa. Työeläkejärjestelmien yhdistäminen on ainoa keino saada pitkähkön siirtymävaiheen jälkeen kuntatyönantajan eläkemaksut yksityiselle tasolle. Jos järjestelmät yhdistetään, se ei vaikuta työntekijöitä kerättäviin maksuihin. Se ei myöskään vaikuttaisi eläkkeellä tai työelämässä olevien tai työelämään tulevien eläkekertymiin. Tämä on hyvin tärkeää tiedostaa. Kyseessä on siis järjestelmien yhdistäminen, joka ei yksittäisen kansalaisen asemaan tai etuuksiin vaikuta. Palvelukehityksessä panostamme erityisesti digitaalisiin palveluihin. Näistä esimerkkinä voi mainita erityisesti avaintiedot palvelumme, jonka avulla voidaan hallita tehokkaasti työkyvyttömyydestä aiheutuvia kustannuksia. Sillä saadaan myös arvokasta vertailutietoa muihin organisaatioihin. Tämän vuoden kuluessa palveluun saadaan myös mukaan työhyvinvointikyselyt sekä digitaalinen oppimisympäristö. Henkilöasiakkaiden omat eläketietosi verkkopalvelun kautta työeläkkeeseen liittyvä asiointi on vaivatonta. Palvelussa on myös laskureita, joista näkee arvion tulevista eläkkeistä. Toinen painopiste palvelujemme kehittämisessä ovat tiedolla johtamiseen pohjautuvat työelämäpalvelut. Niillä pyritään ennakoivaan työkykyjohtamiseen ja työkyvyttömyyskustannusten hallintaan.
Näissä asioissa konsultoimme, koulutamme ja valvennamme asiakkaitamme päivittäin. Tuemme asiakkaitamme myös erilaisissa muutostilanteissa, esimerkiksi palvelurakenteen muutoksissa. Näissä asioissa Kevaan kannattaa aina olla yhteydessä ennen kuin päätöksiä tehdään. Tavoitteenamme on aina ensiluokkainen asiakaskokemus. Sen eteen teemme työtä joka päivä ja teemme tätä työtä yhdessä asiakkaidemme kanssa. Tunnistamme Suomen suurimpana työeläketoimijana sen vastuun, mikä meillä suomalaisen työelämän kehittämisessä ja eläkejärjestelmässä on.